Milloin tulloa sitä Minecrafti? Jos tää video saa 50,000 tykkäystä, mä teen Minecraftia. Mä asetin semmosen tavoitteen, että siihen pystytä ja teen ette edes yritä. Mä tiesin, että tää päivä koittaa. Tämän sitä saa, kun heittää vitsiä, lupailee tyhmiä asioita. Ja sitten, kun pilkkaa sun omaa nilkkaa, niin ne joutuu oikeesti tekemään ne asiat. Ei. En mä uskonut. Mä siis aivan selvästi aliarvioin teidät. 50,000 tykkäystä ei pitänyt olla mitenkään mahdollista. Sun suosituimmissa videoissa on vaan 40,000. Niin mistä te saatte päähän repästä nyt 50,000 edelliseen videoon, siihen pyhäpäivään? Mä aliarvioin teidät aivan täysin. Mä pahoittelen sitä. Mä joudun oikeesti nyt ensimmäistä kertaa syvällisesti pyytämään teiltä oikeesti anteeksi siitä. Mä en tiennyt, mä en arvannut, että te olisitte pystynyt tähän. Mutta te pystyitte. Joten mä annan siitä todella isot propsit teille. Ja mä aion myös palkita teidät tästä hyvästä. Ei! Look at this shit, boy! Mä oon varautunut kaikkeen, boy! Kattokaa tätä! 50,000 tykkäystä, niin mä lupasin tehdä Minecraft-videon. Mutta se ei ollut ainut lupaus. Nimittäin mä laitan sinne pyhäpäivän videon kuvaukseen vielä ihan läpällä tekstin. Ja se meni about-tierallaa niin, että jos tykkäätte tästä 50,000 kertaa, niin mä pelaan Robloxia samalla, kun katon emoji-movieta. Joten minä olen kuitenkin sananimittainen mies. Minä olen sananimittainen mies ja minä aion toteuttaa nämä kaikki tässä videossa. Hyvät naiset ja herrat, tämä tulee olemaan vuoden video, koska tässä on Minecraftia, tässä tulee olemaan Robloxia, tässä tulee olemaan emoji-movieta, tässä oli jo fidget spinnereitä. Joten saadaanko me tälle videolle 50,000 dislikea? Hidit. Jos mä sen kerran saan pyytää dislikeja ja anon niitä, niin mä teen sen nyt. Tää on se video. Dislikeatkaa huolella, saatte luvan. Tehdään tästä videosta Suomen dislikeatui video. Sopiiko? Minecraft on paras peli! Hetkinen, mä haluun kuulokkeet, koska mä haluun kuulla tän Hetkinen, mitä tää on? Onks nääkin pikselöity kaikki? Mä haluun kuulokkeet tähän, koska mä haluun kuulla tän mahtavan äänimaailman. Tässä on varmasti... rauhoittavaa musiikkia, koska saadaan se meidän luovuus niin kuin valloille, mitä tää peli vaatii meiltä. Minecraft Xbox One Edition PC Gaming Sims. Oh shit, meillä on päivitys. Ootko musiikki? Miks sä oot näin kovalla musiikki? Mä en kuule mitään. Et ehkä ole huomannut, mutta Minecraft-peliä se on juuri päivitetty. Huomasin kyllä, mutta en kuule. Luodaan varmaan uusi maailma. Kiinalaisen mytologian maailma. Sinnehän mä kuulun. Luo uusi maailma. Pelitila olkoon... Nikka! Vaikeustaso. Rauhaisa, helppo, tavallinen, vaikea. Otetaan rauhaisa. Koska mä oon semmonen persona. Nimetään meidän maailma. Tää maailman nimi on... That boy! Ja tekstuuripaketteja... Tää vittu. City tekstuuripaketti. Luova tekstuurisetti, joka sopii erityisesti rakennuksiin. Täydellinen paketti himorakentajille. Himoja löytyy kyllä, mutta ei rakennustaitoja, joten otetaan kuitenkin se. Maailman koko. Klassinen, pieni, keskisuuri, suuri. Tää on semmonen klassinen. And here we are! Hyvät naiset ja herrat, me olemme Minecraftin maailmassa. Ja nyt mä koen olevani siinä pisteessä, missä kuka tahansa sisällöntuottaja haluaisi joskus olevansa. Nimittäin siellä huipulla. Okei, so if we will explore the world... Mä lennän, ja nyt kun me ollaan siellä huipulla, niin me menemme tuonne. Me menemme sinne huipulle, sinne me kuulutaan. Tänne mä aion rakentaa mun oman kommuunini. Tervehdys, alpakka. Oletko alpakka? Millä mä pääsen alas? Apua. Näin. Tervehdys, alpakka. Se oli laama. Fuck you. Mä teen kuule susta laamamuhennosta. Ei! You don't fuck with me, eh? Saanko minä joku ase, millä mä voin tappaa tän laama? Mä oon se ainut, joka sylkee täällä muiden päälle. Pois täältä huipulta. Alas, hyvä, kiitos. Okei, ja nyt me ollaan täällä sit. Pääräks pilvien päälle? Ei pääse! Tänne mä aion rakentaa mun talon. Oi, mä saan valittua. Hieta. Mene siihen. Millä mä saan sen hiedan? Älä lyö, kun pistäs. No, koska vain nykyaikana käytetään perustuksissa vain
Get the fuck out of my property! Pois täältä! On nyt vaihtuu kameratkin. Hetkinen, mä en halua katsoa tämän nivun. Minä olen ainut, joka sylkee toisten päälle, ja minä olen ainut, joka täällä tulee sikailemaan, joten I know how to do this shit. Te ette seuraa mitään amatööriä, te seuraatte edelleen vuoden pelikanavaa. Get the fuck up. Get the fuck. Mä sain lihaa. En mä tällä nyt voi lyödä siis, joo, mä oon tämmönen meat beateri, mutta tätäkö te oikeasti halusit? 50 000 tykkäystä. Tätä varten. Te saatte sen, mitä te haluatte. Johan me käytetään vaikka koivupuuta, koska tästä tulee aika hard food. Tästä tulee kova kuin puu. Onneksi mulla on tää nikkarointipaketti, kun mä en lähde niinku tuolta puita kaatelemaan. Että tiedätte, kuinka muuta puuta mä oon kaatanut niinku in real life. Enkä missään Minecraftissa. Mä oon kaatanut ainakin 3 puuta. Joista 2 oli joulukuusia naapurimetistä. Meidän olympoksen pitää nousta! Paradampam, paradampam, pam pam pam, se on jylhä! Vaan 1 laatikko, joka on huonompi kuin tota... Ei, älä nyt tipu! Vaan 1 laatikko, mikä on huonompi kuin Minecraftin laatikot. Se on boksi. Ei niinku Xboxi, vaan lakoja hervan boksi. Kulku vois olla jostain täältä. Ehkä mä teen sen tähän niinku... Joo. Kyllä se voisi tehdä tohon niinku vasemman kiveksi. No mutta hyvät naiset ja herrat, tätä luomusta saatte ihastella tästä päivästä eteenpäin. Tämä on arkkitehtuullinen suuruus, minun oma olympos. Pois pelistä. Mä myös lupasin pelata Robloxia ja katsoa Emoji Movieta samaan aikaan, mutta Emoji Movie ei ole vielä tullut elokuvateattereihin ainakaan Suomessa. Mä varmaan joudun tyytymään johonkin muuhun. Roblox. Username Minecraft boy. Syntymäpäivä 6. syyskuuta 1969. I know, 6.9.69. Mitä täällä on monta peliä? Recommended popular. Mennään suosituimman mukaan. Jailbreak. CSGO! Eiku Counterblocks. Roblox. Fucking genius! It's a fucking gold mine over here! Mennään siitä hyvästä vankilaa, yritetään paeta sieltä, koska vankila mä kuulun tämän videon jälkeen, koska mä teen liian hyvää kontenttia tänne YouTubeen. Toi Emoji Movien trailerissa 96 000 dislikea. Miettikää, jos tällä videolla olisi enemmän dislikea kuin Emoji Movien trailerilla. Hit the dislike button now. Mä en vitsaile. Dislikeatkaa tätä videoa. Mitä tapahtuu? Dark Gamer! 526! You are right, mate. Ei cabron. Oh god. Stop fucking, hello. Tuolla pyörii Emoji Movie. Pauhaa täysillä, aivan liian kovaa. Mulla on Robloxi tässä koneella. Mitä mun pitää tehdä? Miksi mä katson tota Emoji Movien traileri? Mun piti pelata. Hey to the criminal base to pick up some more items. Okei, okay. Hello boys. Ei mä pysty oikeesti pelaamaan samalla kun tää pauhaa tää fucking traileri tossa taustalla. Please. Let me sit over here now. Joku lukitsi mun... Mitä tässä tapahtuu? Tule helikopteri! Kattokaa noit poliisit, niillä ei se housuun jalassa. Miten uskottavat poliisit... Mene sinä nytte. Fuck the po-po. Fuck the police coming straight from the underground. Come on. Tiimityötä. What the fuck? Mä en tätä paskaa pelaa oikeesti. Mitään ei tapahdu. Toi on suosituin peli. Mites CSGO? Ei kun CPRO. Noni. Mitä tapahtuu? Alo. Tää paska ei toimi. Sleepover. Boys and girls dance club. Hell yeah. Hell yeah. Avatar edition. Okei. Okay. Moonwalk. Ja tällä ei pysty moonwalkkaa. Tällä ei pysty kävelemään takaperin. Sä et... Ei. I'm fucking done. Tää on tässä. Hyvät naiset ja herrat, tämä oli kaikkien aikojen paskin video. Sillä välin kun tää Roblox-hahmo täällä däppailee taustalla ja mä kerron tästä nyt tän loppuspiikkiä, miten tää homma etenee, niin mä toivon, että te ootte nauttineet kuitenkin tästä videosta. Kiitos, että katsoitte tätä videota. Näihin peleihin tuskin tullaan ikinä enää koskemaan, joten tämä on se ainut tilaisuus jättää näille se dislike. Tehdään tästä videosta Suomen dislikeatuin video. Me pystytään siihen yhdessä. Ja tota... Ja me nähdään sitten ensi videossa. Ehkä vähän paremmilla sisällöillä. Onks tässä fidget spinneri? Nyt mä sen vasta huom... Ei tää oo totta.